Beast. Tapi iskrim mentah. Nyt kun sata 50. Puol pitkä oikein 4. Ja pirun pitkä vasen 3. Ja puol pitkä oikein 3. Ja nyt kun 140. Oikee 2, 150. Lyhyt oikee 3, 120. Lyhyt oikee 3, 40. Vasen 3 heti sisään. Ja nyt oikee 2, 80. Pitkä vasen 4. Aukee. 80. Oikee 5, loiva alku. Jatkuu oikee 4. Ja lyhyt vasen 3, 50. Puolpitkä vasen 7. 30, lyhyt oikee 7, ja vasen 6, 50, vasen 5, 50, lyhyt vasen 4 yli 30, lyhyt oikee 5, alussa yli 40, puolpitta vasen 7, 50, vasen 7 yli, vasen 7 yli, ja oikee 5 yli 40, lyhyt vasen 6, 50, oikee 9, ylös. Ja nyppy, pirun pitkä vasen 5, 20, lyhyt oikee 2, 40, oikee 9, siis lyhyt oikee 2, 40, oikee 9, 40 yli, oikee 8, ja vasen 8, ja nyppy 40, hyppy 20, hyppy 20, pitkä oikee 6, alas. 60, puolpitta oikee 5, 40, vasen 4, ja nyppy lyhyt vasen 2 yli, heti nyppy vasen 6, notkoon. 30, oikee 5, 40, lyhyt oikee 4, 40, vasen 6, 30, oikee 9, 20, lyhyt oikee 8, ja lyhyt vasen 8 yli 40, lyhyt oikee 7 yli, ja aukolta vasen 7, 20, lyhyt oikee 9, ja lyhyt vasen 6, 100, lyhyt oikee 10, 50, vasen 8 ylös, ja lyhyt oikee 9 ylös. Ja puolpitkä vasen 6 alas, 30, vasen 7 pidä. Ja puolpitkä oikee 5. Ja nipyltä lyhyt vasen 8. Jatkuu lyhyt vasen 7 yli. Ja lyhyt oikee 4. Ja nyppy 40, lyhyt oikee 6. Ja pitkä vasen 6 pidä. 20, malta oikee 11. 30. Lyhyt vasen 9, 40, lyhyt vasen 7 yli sisältä, 30, lyhyt oikee 9 notkoon, heti lyhyt vasen 8, ja vasen 7 ylös, heti hyppysido, ja nyppy 30, nyppy ja pimennosta oikee 9, ja puolpitkä vasen 7, 30, lyhyt vasen 3, 100 yli, tuplapikku nyppy 20, vasen 8, 30, nyppy 40, vasen 8, ja oikee 5, 50, lyhyt oikee 6, ja pitkä vasen 5, ylös, ja oikee 1, jarru 20, paro päällä, nypyltä vasen 8, hämää, ja oikee 8, 30, nyppy 30, malta oikee 4, heti oikee 9, 30, nyppy ja vasen 5, heti oikee 6, ja vasen 5, 30, lyhyt oikee 8 yli, 50, oikee 2 yli, ja lyhyt vasen 3, ja nyppy 40, vasen 5 alas, ja oikee 3, 40, nyppy 50, oikee 2, 70, lyhyt vasen 6 pidä, ja oikee 6, 20, vasen 8. 40, nyppy ja vasen 6, 30, oikee 9,
50. Nyppy 30. Oikee 8. 30. Pitkä vasen 5 aukee. Ja nyppy 30. Lyhyt oikee 8. 50 yli. Lyhyt vasen 9. Heti nyppy ja vasen 5. Kirraa kirraa. Heti lyhyt oikee 7. Ja lyhyt vasen 6. 30. Oikee 7. Ja nyppy 40. Hyppy sito ja nyppy 30. Nyppy oikee laita ja vasen 8. Ja nyppy. Vasen 8 ja nyppy oikee 10. 20. Pitkä vasen 8. 15. Puoli pitkä oikee 10. Ja vasen 5. 30. Vasen 3. 40. Pitkä vasen 4 aukee. 40. Oikee 5. Oikee 5. 60. Nypyltä puoli pitkä vasen 7. Pidä. 70. Puoli pitkä oikee 5. Ja vasen 3. 70. Nyppy 20, vasen 4 yli rytkyn, 80, silta oikee 6, 40 ylös, nyppy 120, pikku nyppy lyhyt oikee 3, 60 alas, puoli pitkä oikee 6, pidä, ja lyhyt vasen 6, ja puoli pitkä oikee 6, ja lyhyt vasen 3, ja lyhyt oikee 7, heti sisään. Ja lyhyt vasen 3 ja lyhyt oikee 7 heti sisään. Ja malta. Puoli pitkä vasen 4. Jatkuu vasen 5. 50 yli. Vasen 3 jatkuu puoli pitkä vasen 5. Kirraa. 30. Tosi pitkä oikee 6. Kirraa vähän. Ja aukee lopussa. 50 yli. Oikee 4. 50. Vasen 4. Ja nyppy oikee 2, 40. Lyhyt oikee 4, heti lyhyt vasen 3 suoraksi, 100 yli. Puoli pitkä vasen 3 yli 50, vasen 6. 50 vasen 6. 80. Risteys vasen 9. 120. Tolppa nyppy 30. Nyppy vähän oikealle 60. Tuplanyppy 70, lyhyt oikee 4 yli, ja nyppy 80, nyppy 200, nyppy 120, täällä nyppy 150, nyppy 100 alas, oikee 3, 80, oikee 2, 250, ylämäki nyppy 150, päällä pitkä nyppy 180. Vasen 3 aukee alas 300. Lyhyt vasen 5. Lyhyt vasen 5 jatkuu pitkä vasen 3. Kirraa alas lopussa. 80. Vasen 4. 70. Oikee 7. Oikee 7, 80. Nyppy vähän vasemmalle 70. Lyhyt vasen 7 ylös. 50. Vasen 5 ja oikee 3, 50. Lyhyt oikee 8 alas. 30. Puoli pitkä oikee 5. 50. Vasen 6. Ja lyhyt oikee 4, 100. Puoli pitkä oikee 6, pidä. Ja vasen 4, ja aukolta risteys oikee 9. Heti sisään. 30. Oikee 300. Pitkä vasen 2. 150. Merkkinyppy 200. Vasen 4, heti sisään 50. Lyhyt oikee 6. Ja lyhyt vasen 4 leveä suoraksi 120. Vasen 3 lopussa yli ja lyhyt oikee 3 miinus. Ja heti pimennosta vasen 5 alas. Ja
ja puoli pitkä oikee 3, jatkuu oikee 4 leveä, 160. Oikee 1, ja vasen 2 yli pitkän nypyn, 100. Vasen 2, ja nyppy 80, vasen 3, heti sisään, ja oikee 2, 100. Oikee 2, 40, sairaan pitkä vasen 5, kirraa vähän keskellä ja lopussa. 30, pirun pitkä oikee 6, pidä. Ja vasen 7. Ja pirun pitkä oikee 5. 40. Lyhyt oikee 3 ja vasen 6. Heti risteys vasen 10. Ja oikee 1. 70. Merkki nyppy 170. Nyppy vähän oikealta ja pitkä vasen 5 kamper leveä. 200. Nyppy 300. Nyppy 250. Nyppy 400. Pirun pitkä oikee 2. Etumerkki 120, risteys oikee 10 pienelle. Ja pitkä vasen 3. 80. Pitkä vasen 3. Alusta yli. 60. Nyppy vähän vasemmalle. Ja lyhyt oikee 3. 50. Puoli pitkä oikee 3. 40. Lyhyt oikee 4 yli 60. Lyhyt vasen 6 ylös. 60. Lyhyt vasen 6 ylös. Ja oikee 5 yli 30. Nyppy 30. Puoli pitkä vasen 6. Lopussa yli. 40. Lyhyt oikee 3 yli. 30. Oikee 2 ja pitkä nyppy vähän oikealle. 80. Lyhyt vasen 4. 70. Oikee 3 yli. Jatkuu lyhyt oikee 3 yli 30. Lyhyt vasen 4 yli sisältä. 100. Nyppy 120. Nyppy ja vasen 4. 50. Oikee 7 yli. 50. Oikee 7 yli. 50. Nyppy 70. Vasen 6. 40. Oikee 5 yli. Jatkuu oikee 2. 60. Lyhyt vasen 5 ylös. 30. Puoli pitkä oikee 7 yli. Jatkuu pitkä oikee 3. Ja lyhyt vasen 3. 70. Oikee 5 yli 30. Lyhyt vasen 6. 40 ylös. Lyhyt vasen 6 ylös. Jatkuu pitkä vasen 5 kirraa vähän ja hämää. Ja notkosta lyhyt vasen 5 yli. Ja oikee 4 alas yli. Heti lyhyt oikee 5. 50. Lyhyt oikee 6 ylös. 70 yli. Vasen 7. 20. Oikee 8 yli. Ja notkosta oikee 6 ylös. 20. Oikee 6 yli 40. Vasen 4 yli 30. Oikee 2 yli 60. Notkosta vasen 5 ylös. Ja nyt oikee 5. 40. Vasen 4 yli 30. Oikee 3 50. Lyhyt oikee 5 yli 60. Puoli pitkä vasen 7 yli. Pidän 60. Puoli pitkä vasen 7 yli. Pidän. Ja oikee 6 ylös. 30. Lyhyt vasen 6. 60. Oikee 7 yli. 20. Vasen 8 yli. 60. Vasen 3. 30. Oikee 2 yli 40. Nyppy 40. Lyhyt vasen 7. 30. Nyppy 40.
13 nippu 40 vasen 8 pidän. Ja oikee 9. Lopusta ylös. 30. Nippu ja vasen 4 alas. Jatkuu lyhyt vasen 5 yli. 70. Nippu 70. Nippu 80. Nippu ja puoli pitää oikee 6 ylös. 50. Puolipitta vasen 3, aukee 80, nippu 40, lyhyt oikee 6, 120, nippu 120, oikee 4 aukee, 80, nippu 40, nippu 60, puolipitta vasen 6, lopussa yli alas, pidä, 60, nippu 80, puolipitta oikee 5, kirraa, 40, nippu 60, nippu 60, nippu 40, vasen 7, ja nippu oikee 6, ja nippu 150, vasen 3, 70, nippu 150, nippu 250, oikee 5 yli. Oikee 5 yli. 80. Vasen 5 yli. Ja nyppy 120. Oikee 4 yli 50. Puolipitka oikee 8. 50. Puolipitka oikee 8. 40. Vasen 9 yli. Lopussa miinus. 40. Nyppy 120 yli. Lyhyt vasen 3 yli. 70. Nyppy 80. Lyhyt oikee 3, 50. Nyppy 120 yli. Oikee 5, 30. Lyhyt vasen 6. Oikee 5, 30. Lyhyt vasen 6. Ja 50. Ja maali. Hyvä teema.